Ylipaino on vaarallista, koska se lisää mahdollisuutta sairastua liikuntaelinsairauksiin, verenpainetautiin, sydän- ja verisuonisairauksiin, diabetekseen tai syöpään. Painon laskeminen tapahtuu parhaiten liikkumalla enemmän ja keventämällä ruoka-alueita, esim. Vähentämällä rasvaisia ruokia ja lisäämällä kasviksia. Syömishäiriöitä ovat muun muassa ahmimishäiriö, mutta yleisin niistä on anoreksia. Anoreksia on lisääntymässä varsinkin nuorten keskuudessa. Anoreksiassa oma keho nähdään väärin. Se on erittäin vaarallinen sairaus ja parantaminen vaatii usein